No niin, tervetuloa, minä olen Jeffre ja me pelataan taas Bulletstormia. Ja perkele, mulla on taas televisio päällä, mulla kyllä oli tarkoitus laittaa, wow. Simo Apullo, perkele. Onneksi se ei ollut auki, vaan onneksi se oli kiinni. Niin. Meillä on tarkoitus jatkaa Bulletstormia taas tänään ja mitä luultavammin varmaan tässä viikon aikana ensi nyt tämän tulevan viikon aikana, joka päivä kun Bulletstormia tulee, tämä on Bulletstorm Maratonin ensimmäinen osa, niin jep, niin sitä mennään sitten eteenpäin aina. Mutta joo, dropshopissa onko mitään ostettavaa? Voisin ostaa kyllä nuo ammot täyteen. Sitten ostetaan sniperiammot täyteen. Ja nämä ammot täyteen. Noin. Nyt on kaikki tarvittavia aseiden ammat käytöt. Otetaan tuosta kauempi ensin ja kun se yrittää heti ensimmäisenä noin, niin otetaan heti alakun oikein kunniakas headshotti. Headshot biatsi. Ja otetaan se kiinni. Oikein noscopea. Oho, no siinähän se neutralisoitui. Mitä vittua? Se osui vaan kätteen, ei. Jaa, me saatiin normitappo, mutta ei mitään erikoistappoja. Noni, missä ne on? Okei, tuolla. Ja päähän. Oh yeah. Näin. Noin. Noin. Missä niitä on muu? Tuolla on missä. Tuolla alkaa olla viimeiset jo. Noin, päätä rikki vaan. Lisää porukkaa. Noin. Mistä helvetistä ne oikein tietää, että mä oon tota. Oikea Griflex hotshot. No niin, hieno. No noin. Ah, siinä oli seuraavia. Noni, siinä on Lee-shoppi. Otetaan täältä tämmönen. Ja lisätään tuohon vielä vähän ammuksia ja mennään tänne. Tänne. Ostetaan kaikki ammut täyteen taas kerran. Noni. Missä? Tuolla.
Mitäpä helvettiin sitä isi. Noin! Headshot! Komea headshot. Noni. Noni. Missä se Triska on? Noni. Noni. Nainen avaa juna. Hienoa. No niin, missä nyt on muita? No niin, hienoa. Noniin. Fuck. Noin. Noin. Jaa, moro. Ouu, vatsaa vaan. Noni. Joo, no tuolla ei tarvii toimittaa näitä. Näitä ammuksia kuitenkin. Noin. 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 Mitäs tää nyt tulee? Siinä tulee muutama. Noin.
nyt saa. No niin, hienoa. Liikkuu, liikkuu. Noin. Sieltä varmaan kakkoschapteri alkaa joo kakkoschapteri. How do we solve that? Kuinka me ratkaisemme sen? En tiedä. Nonne. Shit. No mä kuoltiin aika nopeasti tuolle noille, mutta toivottavasti ei ole smart take advantage of it. No, you have to burn her. No. Mitä me ostetaan nyt? Mikäs toi on? Flail gun. Niin, ja toi on tämä Pound Duster. Noin, ja Pound Dusterissa on kaikki valmi täynnä, ja nyt on Headhunters on kaikki täynnä, ja tässäkin on tässä kaikki täynnä. Noin. Noniin, Pound Duster. Noniin.
Hienoa. Sieltä lentti voltti. Voltti lentä. Noo. Palaseksi. It's a trap. No. Noin. More on the way, niinpä. No niin, mä pitää taas juostaa, että vähän aikaa tämä mekää sen. Taas vähän aikaa juostaan. Noin, jatketaan vaan samalla linjalla taas. Eli juostaan vähän aikaa. The brakes are out. The brakes are out. Fuck. Noni. Nyt on sekin hoidettu. Jää, tuolla on bulletteja. Noni, hienoa. No niin, mä tietenkin. Mitä vittua? No. Noin. Älä sano, että mä pitää taas. No niin, otetaan shotgun esille. Mitä vittua? Okei, okay, joo. Too many to kill them all. Okei. Okay.
No niin, niinpä tietenkin. Okei, burnout. Näinhän tää menee, kun pitää ostaa koko ajan aseisiin näitä saatanana ammoja, kun... No. Eikä, että siinä jos ne tuli peräkkäin vielä, niin... Vertigo tappo, joo. Sit kas kuin. Nonni, hieno. Hienoa pojat. Mene sinne. No niin. Mene sinne. Noi hieno. Sucker. Sucker, sucker, sucker. No niin, ampukaa te. Okei. Okay. Oh, ha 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 ha. Au. Pum. Noin. Hienoa. Puto. Noin. Putoa. Putoa jo. Putoa. Oh shit. Putoa.
putoaa. Putoaa. Putoa jo. Jumalauta, tää tyyppi on sitkas. Olikosko olla jo kaatun menemisen sinne? Sinne kuolemaan menemisen paikka jo, saatana. Au! No niin, hienoa, se tulee tänne päin! Herranen aika. Täyslaidallinen. Oh yeah! Minced meat! Noin. Ha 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 ha! Right to your face, cocksucker! Okay. Yep. No niin, nyt me voidaan nostaa näitä... nää aseet tuota täyteen. No tuota ei tarvinnut nostaa, koska tuolla ei ollut mitään käyttöä tuolla shotgunilla tässä. No niin, hienoa. Ja kolmas chapteri on I see why we're all a bit upset. Ai niin! Ei hitto, tää on tämä! Tää on tämä, mikä kääntää koko pelin niinku periaatteessa ympäri. Kyllä. No. Näin, saatana. Noin, nyt mennään tällä. When does your jump ship arrive? I lost communications with Kingdom Terminal when I lost my leash. They don't know I'm alive. But the guy in the capsule, if he's alive, maybe you should call him on my leash. Can't. Your leash was compromised after it bonded to you. It won't send communications out. If he's alive, there's an evac en route to lift him out. If he dies, it'll be canceled. Simple as that. No, no, hieno. Hieno. Onni, hieno. Joo, no ei mennä näköjään tarvi mitään uusia oikeastaan, koska... ei jumala, nyt tulee huonoja muistoja näistä. Noin.